Syöttämisessä on tärkeää katsoa, mihin olet syöttämässä. Pyri syöttämään kämmenelle. Paina lapaa hieman lattiaan, jotta saat syötön lähtemään riittävän kovaa ja maata pitkin. Harjoittele syötön tarkkuutta 2 tötsän tai pullon väliin tai kaverisi kanssa. Pienennä tötsien väliä pikkuhiljaa ja pidennä syöttöväliä. Pyörähdä ympäri vuoron kämmenellä ja rystyllä. Pyörähdyksen jälkeen nosta katseesi ylös, jotta näet minne voisit mahdollisesti syöttää. Muuten sama kuin edellisessä, mutta ota pallo haltuun ja pyörähdä toiseen suuntaan ja syötä. Syöttämisessä on tärkeää katsoa, mihin olet syöttämässä. Muista saattaa lavalla pallo haluamasi suuntaan. Syötön vastaanottamisessa on tärkeää muistaa pehmeät kädet.